Kyllä mua se tarinallisuus aina niin kuin kiinnostaa. Mun mielestä se on jotenkin ihana ajatus, että meillä on se sellainen lahja, että me voidaan kertoa niitä tarinoita. Ja ehkä enemmän kuin se tarina, niin mua kiinnostaa ehkä enemmän se semmoinen tunnelma siinä maalauksessa. Että mä koen, että mä oon sellainen niin kuin tunnelmien esiintuoja tai jotenkin sellainen. Ja usein, jos mä lähtisin niin kuin sitä tarinaa avaamaan hirveän niin kuin jotenkin selkeästi, niin sit mun mielestä se ehkä vähän latistaa sitä maalausta itsessään. Et mun mielestä siinä maalaamisessa ja maalauksessa on sellaista voimaa, jota ei tarvitse niinku ihan sanallistaa niinku suoraviivaisesti. Kyllä niissä monissa sit on joku sellainen just joku muisto tai joku ehkä vaikka sellainen tunnelma, minkä on lukenut jostain kirjasta tai jotain sellaista, mikä on vaikuttanut siihen. Moni aina sanoo, että onpa sulla synkkiä nämä työt. Ja sitten kyllä mä itsekin sen toki näen, että siinä on sellaista synkkyyttä. Mutta mä usein ajattelen, että siinä on tosi paljon sellaista myötätuntoa sille, että elämässä ja maailmassa on paljon synkkyyttä. Ja kuitenkin vaikka näissä on sitä synkkyyttä ja outoutta, niin mä en koe itse näitä kauhean silleen, että ne olisi ahdistavia, että niissä on aina sitä vähän sellaista huumoria ja lempeyttä ja sellaista. Ja mua kiinnostaa itseäni se kaiken, että kaikessa on tavallaan kaksi eri puolta ja usein voi olla niin, että joku ilo ja suru ja kauneus ja kauheus on, ne on tosi lähellä toisiaan. Et enemmän mä koen sellaista myötätuntoa näille mun synkille hahmoille kuin sellaista, että ne olisi jotenkin kauheita tai jotain sellaista.